No, mä tiedän tästä artisvalauksen liukkaasti, niin kun talvimies jäi sieltä peltikatolta. Mut mun kumit alkoi sit pyörii niinku venäläisen tanttilassa ja siivet kaikki levis niinku skeida tuuleen, et en mä tiedä mitä sen ois ollu aika tehtävis. No sit asiakaskorvis, niin mun ajan haalarit, niin sisältä kuului tosi rankka pamaus ja Suomikin, joka oli sen vieressä, luuli, että sieltä hajus rengas. Mut sit mä tajusin, kun mun ajohaalareiden sisältä nousi kypärään tosi rankka kananmunan haju ja fleksi meni ihan huuruun, että multa itseltäni oli pakoputki pettänyt, niin mun oli pakko ajaa sivuja keskeltä, että mä pääsin koko sitä.